No niin, huomenta vaan kaikille. Täytyy viedä nyt vähän tölkkejä pois. Saa sitten ruokaakin jonkun verran. Ei ole nimittäin mitään jääkaapissa. Ja. Sitten vois vähän tankatakin, on tosi tyhjä tankki. Vaikka vitosella ostas vaan. Eka täytyy käydä automaatilla ja 7.7. ilma on nyt mitä parhain, ei ole valittamista tosiaan. Ei ole valittamista. Lämmin on kuin mikä, kello ei edes 9 vielä. Ei oo 9:ääkään. Tää on liikennekin. Joo. Saa nähdä mitä osuuspankin mittari sanoo kohta. Joo. Pankille ja sitten Lidliin. Palauttelemahan. Kaksikymmentä kolme näyttää nyt, 9 aamulta. Ei huono. Semmosta matka jatkuu.